Moi, eli siis nyt mä teen tänne, ketä siis ei kaikki todellakaan, yksi oli lehtänyt, että mitä mä teen 25 seuraajan spessuksi, mutta vielä ei oo sen aika. Mutta joku toinen tulee 25 sekunnin spessuksi, koska nyt on täydellinen aika, kun mä oon ulkona. Ja joo, täällä on yksi paappa vaan. Niin, nyt mä huudan kansiin. Nyt on 3 sekuntia aikaa, että äänet pois. 1, 2, 3. Okei, vielä voi. Mä otan, toi paappa on tossa kuuman takana. No, mä laitan sitten tämän päälle tossa, kun toi paappa on tossa kuuman takana. Niin joo, pari sekkaa vielä, että toi paappa on mennyt tosta tuohon kuuman taakse. Mä hetken otan tässä luonikasalla. Puhelimen tippuu lunta. Yksi. Nyt mä vaan ootan hetken. Se on ihan just kumman takana. Ei vitsi, tuleeko pikkupojat? Näin, mä huudan ihan just. Niin, joo. Nyt leikki vaan lumella, niin... Joo. Mutta ei sit enempää tämmösiä. Koska tää on liikaa mulle. Niin, joo. Onko se nyt? Tuolta tulos kun on jengi. Niin, nyt on 2 sekkaa, 5 sekuntia aikaa laittaa äänet pois. 1, 2, 3, 4, 5. Auta! Moula kidnapataan. Kidnapataan! Nyt mä yritän juosta äkkiä sisälle. Niin, joo. Muista tykätä tästä videosta. Ja